Huomenta. Neiti. 4 vuotta sitten. Terve, Frank. Terve. Täälläkö sinä vielä tupeloit? Muutoin jo Eirassa vie parhaat kalat. Öisin liikkuminen on hankalaa. Voi kompastua kadulla lojuviin esineisiin ja ihmisiin. Katkaista jalkansa. Kaikki kissat ovat harmaita. Kadut vievät minne sattuu. Monet ovat eksyneet. Vaarat uhkaavat. Nälkä ja jano vaivaavat. Siksi päätimme Frankin kanssa nukkua ensin ja jatkaa sitten päivävalossa. Kun lykkää tehtäviä tuonemmaksi, on se vaara, ettei sitten enää koskaan pystykään. Jos ei tee kääntymystä, heti voi joutua kadotukseen. Jos aiot päästä perille, sinun on vain parannuttava sairaudesta, köyhyydestä, kurjuudesta ja apeudesta. Ja siihen tarvitaan kerta kaikkiaan vain työhalua. Tee joka päivä se, minkä viisaus ja velvollisuus vaativat. Mitä kello on? Hyvää huomenta, Frank. Nukuitko hyvin? Kiitos kysymästä, Frank. Jos tekisit töitä joka päivä, elämä olisi sinusta siedettävämpää. Teet työtä 6 päivää yhteen menoon. Ensin aloitat, sitten käytät päättely- ja erittelykykyäsi. Sinun on löydettävä päivittäinen toimintavimma. Mitä mieltä sinä olet, Frank? Ilman rakkautta Frank on vain kilisevä kulkunen. Toisaalta, jos on hyvin nuori, tuntuu, että asioita voi lykätä tuonemmaksi, että on aikaa odottaa. Että on vuosien pelivara tapahtumien suhteen. Se on vain valetta. Ajatelkaapa vaikkapa Frank. Hän on tyhmä. Hän on hölmö. Hänellä on puheripu. Hänen moraalikäsityksissään on samaa näkemyksen syvyyttä ja samaa hienostuneisuutta kuin hampurilaisessa. Mitä hän sanoo äidistään? Mitä hän sanoo puhtaanapitolaitoksesta? Se, että joku nainen on voinut retkahtaa tuohon vessan pönttöön, on osoitus vain tämän vuosisadan naisen alennustilasta. Kenestä te puhutte? Istu alas, Frank. Kenestä ne puhuvat? He puhuivat sinusta, Frank. Turpa kiinni, Frank. Sijat. What has happened here? You know, I spent 5 years in Southern America. One day, we got one of those guerrilla fights. We go through the jungle. Saw 2 guerrillas before they saw us. Shut him! And guess what we did then, boy? Guess what we did? We cut the balls off and ate to the sure tasty good. Okei, Pekka. Tuo on kaikki kuultu monta kertaa aikaisemmin. Talking to me? Are you talking to me? Niin on viime aikoina